Morjesta vaan taas kaikille sinne kameran taakse, ja kuten kuvasta taas näkyy, niin EMPn pakettia ollaan availemassa ja voitaisiin katsoa taas, mitä siellä on. No niin, täältä näyttää paketin sisältö ja mulla meni tähän toi Saarihelvetin asu uudestaan, koska ne housut sitten, mikä tuli, niin ne ei ollutkaan sopivat. Tai siis oli sopivat, mutta siis se lamea osa, mikä siinä oli, niin se ei sitten ollutkaan sopiva, joten ne nyt jää asusta pois. Ja sen tilalle tulee sitten semmoiset kuulekinsit, mitkä mä näytän sitten, kun sitä asuvideo tulee. Eli taas mä sain tämmöisen alekoodin. Ja sitten on hieman erilaista tarraa. Mutta katsotaan noita kenkiä, sillä mulla meni kenkävalintakin uusiksi, niin tuli EMPiltä tilattua sitten kengät. Joo, eli tässä nämä nyt olis, tuommoiset vähän korkeammat, mutta mä oon itse tyytyväinen näihin, tarvii koittaa sitten sopiiko ne jalkaan. Sitten tuli vielä tämmönen paita, eli siinä on vähän niinku tommonen spraymaalilla sutattu teksti, eli Bring the Noise lukee siinä. Ja tämmösiä paketin sisältö tällä kertaa, mä katon jos tulis tässä vaikka pientä arvontaa ton alekoodin suhteen, kun mulla niitä aika usein tulee, että voitais vaikka se suoritella tässä sitten seuraavalla videolla. Että laittakaa tuonne kommenttia, mikä näistä tuotteista on ollut viimeaikaisilla EMPn unboxing-videoilla niin kuin suosituin. Niin mä sitten seuraavalla videolla mä vilautan sen koodin tossa. Ja sitten kuka sen nappaa sieltä ensin seuraajista, niin saa sen käyttöönsä. Eipä mulla tässä muuta, että tää täydentää ton mun Saarihelvetin asun. Tää tulee todennäköisesti olemaan huomennakin päällä. Ja sitten mulla on semmonen symbolipaitakin tuolla vielä, mitä mä en ole näyttänyt, mikä tuli viime tilauksessa. Mutta sekin sitten tulee todennäköisesti olemaan mun Saarihelvetin kakkosasua osa. Mutta tämmöstä tällä kertaa. Palataan sitten se arvonnan merkeissä. Hei hei!